Sä oot täällä Kaljalla. Joo. Muistatko sä mua? Korporaali Rintanen, Henri Rintanen. Sähän olit meidän komppanian päältä. Joo. Kauhea mies huutaa. Joo. Sä luulet, että kun sä huudat niin kauheasti, niin kaikki sotilaat kunnioittaa sua, kun se on tollanen läpy. Ne nauraa sulle. Sitten kun luutnantti tulee, niin sä nöyristelet ja pokkuroit ja nuolet sen persi. Niin, se häpee sua. Sua häpee. Kaikki häpee sua. Kaikki koiratkin häpee. Tiedätkö sä mikä on komppanian väärä? Joo, komppanian äiti. Niin, säkin on tollanen ämmä. No varmaan kotona kaikki rintaliivit ja hameet, ja sun vaimos häpee sua, kun sä oot tollanen juoppi. Terve. Rintanen! Odottakaas vähän! Rintanen! Tiedätkö sä mikä sä oot? Sä et oo mitään. Sä oot pelkkä suutari. Tipiti, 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 tule päin, Hei! Sä oot nöyryyttänyt itseäsi! Sä oot häpässyt itsestäsi! Täällä puistossa sä oot nöyryytys! Häpeä! tipiti.